Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa. Koska olen juuri tarkastamassa postimerkkiäni vesiin ei voi. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se?
postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se oli, mikä oli? Se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesineitä. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä moinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se oli, mikä oli? Se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesineipon. Meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä moinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu?